Someniska tarkoittaa pullistumaa tai kohoumaa niskan ja yläselän taitekohdan alueella. Eli se syntyy usein tälle alueelle. Ja siinä on kyse tällaisesta aineenvaihduntahäiriöstä. Ja tällöin elimistö tekee tämmöisen suojareaktion, jolloin se alkaa kerryttää sinne rasvakudosta, jotta se ikään kuin jaksaisi paremmin siellä toimia. Someniska syntyy usein siitä, että me ollaan jatkuvasti huonossa asennossa, esimerkiksi huonon työergonomian seurauksena, jolloin se niska joutuu jatkuvasti siellä tasapainottelemaan sitä tekemistä. Ja ihmisen pää painaa noin 5 kiloa, ja silloin kun meillä on pää eteen työntyneenä, niin se paino siellä moninkertaistuu. Ja se meinaa sitä, että niskalle tulee ihan hirveän määrä enemmän painoa, se väsyy ja silloin se siitä kipeytyy. Siinä vaiheessa, kun tämmöinen someniska lähtee kehittymään sinne niskan ja yläselän taitekohtaan, niin se aiheuttaa tosissaan sen pullistuman, ja se pullistuma alkaa kielimään siitä, että se liikkuvuusalueella on melkoisen huono. Ja tällöin henkilöllä on varmasti kipua sillä alueella. Se kipu voi säteillä sinne hartialinjaan, se voi mennä ihan tänne käsi- ja sormenpäihinkin saakka. No, miten me voidaan ennaltaehkäistä tällaista someniskaa? On usein ehkä vähän helpommin sanottu kuin tehty, mutta vaihtoehtoja on monia ja siihen kannattaa todella tarttua ennen kuin se pääsee sinne kehittymään, mutta se on siltikin hoidettavissa. Hyvä työergonomia, se on kaiken A ja O, eli pidetään huolta siitä, että se pää ei pääse työntymään tänne liian eteen alas. Keskitytään siihen, että millä tavoin me esimerkiksi toimitaan puhelimen kanssa. Ja nyt jos jokainen miettii itse sitä, että millä tavoin kirjoittaa vaikka viestejä, niin useinhan se asento on tämä, vaikka sen nimenomaan pitäisi olla tässä sen puhelimen. Eli sillä on ihan hirveän suuri ero. No, nyt kun tämmöinen someniska on lähtenyt hiljalleen kehittymään, tai se on jo kehittynyt siellä jonkinlaiseksi, niin siinä on vielä rutkasti tehtävissä. Ja yksi erittäin hieno keino on hieronta. Hieronnalla me pystytään vaikuttamaan siihen someniskaan monin eri tavoin. Ihan jo itsessään se hieronta vaikuttaa sille alueelle, jossa se aineenvaihdunta on selvästi heikentynyt. Me päästään vilkastuttamaan sitä aineenvaihduntaa ja me päästään vaikuttamaan siihen rasvakudokseen, joka sen pullistuman siellä aiheuttaa. Ja hieroja käyttää erilaisia keinoja, riippuen aina tilanteesta, yksilöllisesti aina asiakasta huomioiden, mobilisoivia tekniikoita, klassisia perusotteita, miten me voidaan siellä sitä someniskaa sitten häivyttää pois. On paljon asioita, mitä henkilö voi itse tehdä myös kotona tämän someniskan eteen. Eli paljon on harjoitteita, treenaamista, lihasten vahvistamista. Ja hieroja voi myös antaa näissä paljon sitten sinne kotiin vinkkejä.